tämä tiedekulmakonsepti, joka on ihan maailmanlaajuisesti ihan ainoa laatuaan, että tuodaan aivan näin ydinkeskustaan osa yliopistoa, joka sitten halutaan, että se on voimakkaasti kaikille auki. Houkutellaan ihmiset sinne sisään. Ovet on niin auki, niin paljon auki kuin mahdollista, mikään ei maksa. Sinne voi vaan tulla ja hengailla siellä, että jos ajattelee sitä rakennusta, mikä se aikaisemmin oli, niin se ei viestinyt sitä henkeä ollenkaan. Ei. Eli siinä piti tehdä niin kuin todella voimakas muodonmuutos sille. Samalla pitää kuitenkin se kaupunkikuva hillittynä olla alisteinen niille muille rakennuksille. Tämä tiedekulman niin kuin tilaohjelma, ja sehän oli taas hyvin avoin. Sitä ei oikeastaan ollut ollenkaan. Että sehän niin kuin luotiin tässä tätä suunnittelun edetessä, että ei tarvinnut ikään kuin väkisin tunkea jotakin hyvin tarkkaan määriteltyä tilaohjelmaa johonkin rakennuksen runkoon, vaan se voitiin luontevasti ne tilojen niin kuin koot ja painotukset vähän niin kuin muokata siihen taloon sisälle. Et sillä tavalla se oli niin kuin hyvä balanssi siinä. Et sillä puolella ehkä oli tavallista enemmänkin vapauksia. Juuri se umpinaisin semmoisen vähän niin kuin hallintorakennuksen muuttaminen nyt yhtäkkiä, että se onkin niin kuin maksimaalisesti auki katukuvaan, niin semmoinen täydellinen vähän niin kuin täydellinen suunnanmuutos tai ilmeen muutos, niin sehän on tosi kiehtova ja hieno ja mieltä kutkuttava lähtökohta oli. Se, että oikeasti se tulee se tuntuma, että sisä- ja ulkotila, niiden välinen raja katoaa, niin se ei ole sitten ehkä enää pelkkä lasi, niin kuin se on ollut joskus vaikka vuosien alussa. Se ei ole tehnyt sen vaikutelman, vaan nyt se pitää olla jo iso lasi ja hyvin vähäeleinen. Tuossa itse asiassa nuo lasit on varmaan lasiruudut itsessään suurimpia, mitä Suomessa on rakennettu, yksittäiset lasiruudut. Ehkä se hyvän, kiinnostavan arkkitehtuurin hyvä lähtökohtakin, että ei ole sitä tabula rasaa, vaan sulla on tietty raami, jossa on pakko pakottaa. Silloin syntyy vähän semmoisia epätiloja ja myös semmoisia paikkoja, mitkä ei ihan ole välttämättä perusteltavissa niin kuin pelkästään toiminnalla ja järkevällä tilankäytöllä. Että kun pitää ratkaista asiat tuommoiseen olemassa olevaan raamiin, niin siinä syntyy myös semmoisia yllättäviä kivuja, törmäyksiä ja myös semmoisia tiloja, jotka ei muuten syntyisi. Sitten se, mikä oikeastaan sen arkkitehtuurinkin niin kuin toi niin kuin sitten suuntaviivoja, niin se haaste, meillä on se kantava betonin julkisivu, niin se, että me tehdään ykköskerros, jonka avataan kokonaan ja sitten meillä jää se tavallaan se betonimöhkäle sinne ylös, niin sitä nyt voi ajatella, että se ei ole ihan ehkä järkevintä tai helpoin mahdollinen, miten sä saat leijumaan tavallaan semmoisen niin kuin 5 kerrosta taloa semmoisen niin kuin tavallaan täysin avoimen ykköskerroksen päälle. Et siinä sitten tuli tämmöisiä rakenteellisia haasteita, jotka vaati vähän erikoisratkaisuja. Niin se on vähän semmoinen arkkitehtuurivitsi, että voiko arkkitehti kysyä, että voiko muuten säilytetään kantavat rakenteet, voiko ensimmäistä kerrosta purkaa. Niin. Siinä on sellainen julkisivun sisään upotettu 2 kerrosta korkea tai kerroksen korkuinen teräspalkki koko julkisivun mitalla, joka kannattelee sen sen avoimen ykkösen kerroksen ilmassa. Et se olisi ihan kilpailuvaiheen alussa ja katsottiin, että joku tämän tyyppinen ratkaisu pitää tehdä. Et se on varmasti työläs, hankala ja me tullaan keskustelemaan paljon urakoitsijana tilan kanssa, että voidaanko se toteuttaa, mutta se oli ihan tämä kantava ajatus sananmukaisesti. Ja kyllä sitten huomasi, kun sitä sitten otettiin se ihan niin kuin toden teolla pöydälle, että mitä nyt, jos tämä nyt oikeasti näin tehdään, että mitä kaikkea pitää järjestelyä tehdä. Ja tietysti aluksi tuntuu, että se on mahdoton ja hankala ja hirveitä riskejä, mutta kyllä sitten huomasin, että aika nopeasti ne otti sen ihan oikeana haasteena. Ja musta tuntuu, että ne on jälkikäteen ollut siinä niin kuin todella ylpeitä nämä rakentajat, että ne on saanut sen tehtyä. Ne oli oikeastaan pettyneitä siihen, että palosuojausmielessä piti peittää se palkki sieltä sisältä, että kun olisi halunnut jättää sen työn jäljen näkyviä. Se olisi ollut ihan hienon näköinenkin kyllä. Mutta sitten ehkä toinen semmoinen tärkeä tekijä on sitten se,
mitä siellä sisällä on. Tämä tämmöinen oikeastaan ainoa laajennusosa, mitä tehtiin, tämä sisäpiha, josta katettiin tämmöinen tori. Toriksi nimetty alue, ajatuksena, että se on oikeasti se kampuksen, Helsingin yliopiston kampuksen keskus. Ja sen tiedekulman läpi kulkee vähän tämmöinen jalankulkuvirta, ja siellä ytimessä on tämä oikeasti vapaamuotoinen kohtaamisten paikka ja tapahtumia ja muita. Ja sitten siinä tämmöisiä vähän niin kuin paikkoja luotu erinäköiselle käytölle ja toiminnalle, että sekin se iso toritila, niin se on se suurin tila tämmöiseen kokoontumiseen, mutta sitä reunustaa sellaiset vähän niin kuin syvennykset tai pienet, nimettiin ne majoiksi. Että on tori ja sitten siellä on majoja, eli tämmöisiä tiloja, johon mahtuu semmoinen pieni ryhmä. Sä voit niitä sen varata vähän niin kuin työskentelytilaksi tai sä voit pitää se jonkun pikku möötten. Sinähän tavallaan, kun tullaan pääsisäänkäynnin portaita ulkoota sisään, niin siellä eka tullaan isommasta tilasta ja sitten suppilossa vähän puristetaan pikkasen sivusuunnassa pienempään ja vähän matalempaan tilaan ja sitten se avautuu siellä keskellä. Tämä päätila tai tämä torikeskustelu, niin sekin ehkä nyt aika varhaisessa vaiheessa niin se katon rakenne niin kuin alkoi saada tuon tyyppistä muotoa, että siellä on enemmänkin tuommoisia kattotötteröitä kuin että se olisi kokonaan lasikatto. Tavallaan niissä kattoikkunoissa, niissä julkisivun ikkunoissa, niin lähtökohtaisesti se on vaan se on reikä. Siinä ei oikeastaan näe, että mikä se rakenne on tai onko siellä lasi vai eikö siellä ole lasi. Ja rajataan kaikki ympäristöveke, ei näe naapuritaloja ja muita. Että se on reikä, mistä näkyy taivasta. Jotenkin tuntuu, että tuossa se tuo niin kuin voimaa sille. Oikeastaan tämä vähän niin kuin käyttäjän tai niin kuin toiveena oli semmoinen tietty karheus ja rouheus siinä sisämaailmassa. Ja toisaalta se tuntui mielestäkin ihan mielekkäältä, että tämmöinen karkealla muotilla valettu betoni ja sitten tämmöinen oikeastaan käsittelemätön puu niin kuin se johonkin tuohon paikkaan niin kuin hyvin sopii ja toisaalta semmoista välitöntä ja semmoista lämmintä fiilistä välittää sitten ikkunoista ulos asti. Puupinnoilla saatiin sitten akustointia hoidettua, että pelkällä kovalla betonilla se ei olisi ollut mahdollista ja myöskin sitten kaikki nykyaikainen tekniikka saadaan sitten hoidettua sitten näiden pintojen, avattavien pintojen takana. Että se oli moni asia, jotka sitten liittyi siihen ratkaisuun, mutta näinhän tämä oli ihan kilpailuvaiheesta saakka tämä ajatus. Niin, joo, se on ihan ydinajatus, että